itsellesi hetki aikaa hiljentyä paikassa, jossa voit olla täysin rauhassa. Sulje kännykkä ja poista muut mahdolliset häiriötekijät. Voit istua tai maata, mikä itsellesi tuntuu mahdollisimman mukavalta. Anna silmäluomesi sulkeutua pehmeästi. Anna leukasi vapautua niin, että hampaat ovat hieman irti toisistaan ja kitalaen alle jää tilaa. Siirrä toinen käsi sydämesi päälle ja toinen alavatsalle. Tunnet, kuinka hengitys virtaa sisään ja ulos. Hengitä syvään sisään nenän kautta. Puhalla suun kautta ulos. Toista muutamia kertoja tuntien samalla, kuinka hengitys nousee ja laskee aallon lailla. Anna mielesi keskittyä täysin hengityksen rytmiin ja siihen, miltä se tuntuu koko kehossa. Jos ulkopuoleltasi kuuluu ääniä, anna niiden vain tapahtua, tulla ja mennä. Tai jos mielessäsi pyörii ajatuksia, anna myös niiden vain tulla ja mennä, niihin kiinnittymättä. Salli itsesi siirtää hetkeksi sivuun kaikki asiat, jotka ovat tätä ennen tapahtuneet tai tulevat tapahtumaan tämän jälkeen. Sinulla on lupa olla läsnä tässä hetkessä vain itseäsi ja omaa hyvinvointiasi varten. Kuvittele sitten itsesi meren rannalle. Ranta on hienoa valkoista hiekkaa, jota jatkuu loputtomiin. Ylläsi kaartuu kirkas tähtitaivas, joka luo hohtavaa valoa ympärillesi. Valo kimaltelee meren aalloissa, jotka lyövät verkkaisesti rantaan. Vesi näyttää pehmeältä, läpikuultavalta. Kuulet korvissasi aaltojen äänen, kun ne lyövät maihin toistuvasti, tyynnyttäen. Kohina kietoo sinut turvalliseen paikkaansa. Ilma on miellyttävän lämmin. Pieni tuulenvire hyväilee kasvojasi. Lähdet kävelemään pitkin rantaa aivan veden rajassa. Kimmeltävä hiekka on silkin pehmeä ja miellyttävän tuntuista jalkapohjiasi vasten. Siinä tuntuu vielä aavistus menneen päivän lämpöä. Sinun tekee mieli astella eteenpäin. Jalkasi nousevat ja laskevat. Ja liikut nautinnollisesti eteenpäin taianomaisessa maisemassa. Sano sitten hiljaa mielessäsi. Päästän jokaisella askelella irti kaikista kokemuksista, ajatuksista, tunteista, uskomuksista, jotka eivät enää palvele minua. Päästän niistä irti. Ja samalla kun jatkat kävelyä, anna näiden asioiden yksi kerrallaan nousta mieleesi. Tunne, kuinka vastaasi puhaltava lempeä tuuli irrottaa asiat sinusta ja ne putoilevat jälkeesi hiekalle. Osa näistä asioista lennähtää helposti pois kuin kuiva lehti. Osa putoaa jälkeesi raskaana kuin kivi. Näe mielessäsi, kuinka jätät jokaisen tällaisen taakan, ison tai pienen taaksesi, kulkiessasi eteenpäin pitkin veden rajaa.
Voit jopa sisäisin silmin nähdä, kuinka jälkeesi jää harmaa vana ylimääräistä roinaa, jota on kertynyt kannettavaksesi ajan myötä. Ja kun katsot taaksesi, näet, kuinka rantaa huuhtavat aallot pyyhkivät rojun pois, niin että se häviää olemattomiin. Kaikki nämä tarpeettomiksi käyvät asiat, turhat kuormat, huuhtoutuvat sinne, mistä ne ovat joskus tulleetkin. Jatka tätä roskien tyhjennystä niin kauan, kunnes sinusta tuntuu, että enempää taakse jätettävää ei enää irtoa. Keskity vielä hetkeksi kehoosi. Tunne, kuinka hartiat laskeutuvat vielä hieman lisää. Kämmenet ovat remmot ja leuka pehmenee. Näin paljosta olet pitänyt kiinni, mutta nyt sinun ei enää tarvitse. Miten kevyeksi tunnetkaan olosi. Hengitä sisäsi pehmeää lämmintä ilmaa ja tunnet, kuinka joka henkäyksellä pienet valon ja ilon kuplat täyttävät sinut. Olet täynnä uutta energiaa. Aistit, mitä on ympärillesi. Näet, kuulet, tunnet, haistat tässä taianomaisessa paikassa. Kiitä vielä itseäsi siitä, että annoit luvan päästää irti näin paljosta tarpeettomasta. Sitten huomaat, että edessäpäin on ovi tai jokin sisäänkäynti. Kuljet sitä kohti. Se tulee lähemmäs ja kun olet sen kohdalla, astut sisään. Huomaat olevasi jälleen tässä huoneessa, tässä ajassa ja paikassa. Kuulet äänet ympärilläsi. Voit liikutella hieman sormia ja varpaitasi. Henkäistä muutaman kerran syvään sisään ja ulos. Voit vielä nostaa kädet pääsi päälle ja venytellä niitä ylöspäin. Laske sitten kädet syliisi ja anna vielä pääsi painua kohti rintaa. Henkäise syvään ja avaa sitten lempeästi silmäsi.